jatkuva loppuun asti sitten. Ja tarkasti. Pikkuisen vajaa kyllä. Thank you.
Viikon jälkeen se nimenomaan se raskas viikko. Joo, ja näitä siis tää on oikeastaan niinku enimmäkseen taitaa olla semmonen normiviikko meillä nyt, okay. Mitä mennään. Ja tota, kyllä se niinku raskas ohjelma nyt on kyllä käynnissä ja pyritään tekemään sitten sinne 8-12 välistä niitä toistoja ja varmasti jeesaa mukana ne viimeiset, että saadaan kaikki puristettua. On kyllä. Sillä, että jos multa kysyisi nyt tässä kohtaa treenit, onko tämä raskas viikko, niin on. Mitä kaikkea, mikä tää viikko siis nyt pitää sisällä? Mulla oli vähän haastava viikko, kun mulla on reissuja nyt tässä enemmän kuin oikeastaan, no harvemmin on näin paljon, niin mä oon vähän nyt sekoitellut tätä sillä, että mulla oli maanantaina, mä kävin tekemässä ojentajat ja rinnat, sit mä pidin pari vapaapäivää, eli käytännössä ennen mun viikon vapaat siinä, ja nyt sitten mennään tää päivä olkapäitä ja pohkeita, ja sit mä rytmittelen tonne selkä ja hauista ja jalkapäivää tuonnemmaksi. Mulla on se spesiaalitreeni, mistä Marko on niin tehnyt just tuon Arma Akademista mulle semmosen, missä keskitytään tekemään supersarjoja. Senkin mä teen itse asiassa tällä viikolla Italiassa sitten poikkeuksella. On semmonen erikoisempi reissu siinä tulossa, että katsotaan, että löydäänkö me sieltä hotellilta minkälaisen salin. Ja sä tuossa aiemmin sanoit, että vähän nyt reissuinkin myötä, niin energiatasot olisi vähän ollut alhaalla tämän viikon. Joo, ja sitten se, että kun ei oikeastaan se muutoin treeni kyllä kulkee ja motivoi, mutta se, että stressi, sit kun se pääsee niinku valloille, niin sit se syö kyllä kehoa ihan älyttömästi. Yrität saada sen työstressi ja kaiken muun, niin kun, että okei, on asioita, mitä pitää niinku hoitaa ja ne on vaan niinku hoidettava, ja tää treeni on yksi homma sillä, että se stressi kyllä kuluttaa ihmisen kehoa aika nopeasti. Sitten jos sulla jää reissussa vaikka unet vähin, niin se on toinen paha. Kerro Marko Savolainen, että mitä tämmönen raskas viikko, tai niin kuin Mika sä totesit, että teille semmonen normiviikko, niin mitä kaikkea se vaatii? No totta kai reenit kovenee kevyviikon jälkeen, palataan vaan viisutti arkeen, eli aletaan tekee erikoistekniikoita vähän pakkotoista, mitä äsken tehtiin, ja painot on isompia ja vetää sarjat niin sanotusti loppuun asti, ei jätetä yhtään varaa. Painetta oikeasti kova. Ja totta kai lepo silloin on tärkeä, niin Mikalla on just haastavaa tuon matkustaminen. Mutta pieni vinkki Mikalle, että Google on keksitty, Googleta hyvä sali, että siis hotellisalille ainakaan mennä. Ravintoasioista puhutaan seuraavilla videolla myöskin lisää, mutta kalorimäärät, ne on myöskin aika kovat nyt näillä viikolla. Joo, kyllä koko ajan pitää nostaa, eli niin kuin mä sanoin, ennen tiettyjä tarkoitus on nostaa pikkuhiljaa kaloreita. Se on se tarkoitus, jotta me pääsisimme tietille mahdollisimman isosta kaloreista, jos keho myös toimii. Jos me väitään tietille, se on vaan 200 mikan kohdalla, kohta mulla on tonnissa, mitä siinä kohta lopettaa toimimassa ja mulla on ongelmissa. Että koitetaan nostaa niin ylös kuin vaan mahdollista. Meillä treenit jatkuu. Meillä treenit jatkuu ja mennäänkö me nyt sitten penkille.